tutustua lähemmin. Rakas kamera, yritetään. Taide on minulle henkinen polttopiste. Kanava hengittää ja tiedostaa. Tämä ei tarkoita, että vähäksyisin elämän muita keskeisiä asioita. Filosofian, moraalin, etiikan ja taiteen välillä en näe rajoja. Ne ovat pohjaltaan yhtä ja kuuluvat ihmisen arkeen. Taideaktin synty on usein hyvin spontaani, kuin uni, jota on vaikea jäljittää.